Kunhan vaan joku retardi auto tuu siihen. Noin. 303. Ei kisoihin vaan tänne. 255. Ai nopeutta. Aika helpostihan tän pitäis onnistua. Kun toi mikäli ei... Mikä tolppa siinä oli taas? Joku pompun laittanut siihen, me laitetaan tähän vähän enemmän asfalttiin, niin kaikki tykkää. Ajetaan suuntaan ja yritetään uudestaan. Kuka? Pixel ja Mac PC siellä ihan kiimasena. No, no you know. Please stop it! Voi nyt hyvänen aika kun... Mikä hirvee letkajenkka sieltä tuli autoja? Ja nyt ne soitti poliisi! Voi nyt... No me, siinä onkin turvatalo. Ja takaisin ulos. Jos se sitten nyt menis. Tuli kaikki tolpat ja ne on respawnannut siihen. Eli otetaan hidastuksen kanssa, ei pompita niin hirveesti. 300, eiköhän nyt riitä. 225. Pitäis onnistua. Aika lyhyt kiihytys tähän annetaan. Tää aika etsistihän se meni. Sitten mitäs muita täältä löytyy? 32 poliisiautoa pitää osua. 600 000 bountia. 2 minuutissa pitää paeta. Ja 8 minuuttia pitää olla. No otetaanpas tästä heti ensimmäisenä toi 2 minuutin. Tästä... Tästä vaan lähetään. Moi moi. Olis... Se tappoi itsensä. Se tosissaan meni ja teila sitten se. Mennäänpäs tänne. Otetaan, jos ehitään tuonne piilopaikkaan. Saadaan vähän äkkiämpää. 12 sekuntia tää takaa jo ehti kestää ja se tyyppi meni ja tappoi itsensä. Ja se oli, ei, en kestä tätä enää. Yeah. Ja piilo. Näin. Siitä tuli jotain jonkin verran. Meillä on nyt 5 000 000 poundia. Mutta sitten on enää nämä 3. Ja siihen varten me otetaan kisa täältä. Tässä on maksimum. Ja ei oo muita kisaajia, joten tästä me todennäköisesti saadaan poliisit perään ja me ei tätä tulla häviämään. Pärpär. Ei tullut täydellistä lähtöä. Mikä se nyt on, kun ei oikein saa täydellisiä lähtöjä? Rekka! No niin, poliisit, tulkaa jo. Pomppu. Ja aika pitkä sellainen. Siinä olikin seinä.
taksi, menet pois. Please. No niin, nyt soitetaan poliisit. No voi nyt, please. Please! Musta Mazda. That's racist! Pitää sanoa apua, tummaihoinen! Mene nyt, please! Noita rekkoja ja takseja tulee joka ikisen kulman takaa. Ja poliiseja ei vaan sitten... Voi nyt! Kyllä ihan täynnä ollut tämä pelisessio noita autoihin törmäyliä. No niin, nyt tulee poliisi. Moi! Törmätään siitä vielä sitten. Oi nyt, please! Oi! Paloauto siinä. Noin. Yritin kuulemma ottaa sinut ulos. No ihan kyllä törmäsin vaan vahingossa. Nyt kuolet! Et, muuten sä et lentänyt seinään asti. Mä oon nyt vähän törmäilty riikaa, pitäis saada sitä vauhtia. Noin. Tälle puolelle. Noin. Poliisit, yrittäkää pysyä perässä, nyt mennään kovaa. Siinä on uusi poliisi. Tälle puolelle. Terve! No niin, nyt ne menuu kyllä väärällä puolella, että ne... Niin, ne kadottaa nyt mut. Ei kun mä haluan ne takaisin. Siellä. Oi, en osu. Mitä sä poliisi teet? Et sä nyt mitään piruettia siellä kesken takaa jo rupet tekee. Ja sä tapoit itses. Erittäin hienoa työtä. Et ole muuten ensimmäinen. Hei poliisi. Noin hyvä ne on. Kääntyy oikeaan suuntaan. Joo, ja kappas, me taidetaankin päästä... Juu, me päästään suoraan sinne. Ja vieläpä oikeaan suuntaan. Tämähän oli kätevää. Oikeaan suuntaan vielä moottoritielle. No niin. Let's play. Noin. Nyt kunnon takaa jo käyntiin. 32 poliisiautoa pitää törmätä. Siinä on ensimmäinen. Noin. Siinä oli toinen. Siellä on kolmas. Ja se menee sinne. Noin, kolmas taso. 2 000 meillä bounty ja kolmas poliisi törmätty. Sitä... Noin, 4/5. Siellä on 6. Niitä odottamassa. Noin. Oi! Kyllä toi mulle passaa. Kahdeksan auto on törmätty. Se on 1/4. Ihan hyvällä tahdilla ollaan saatu näitä. Nyt
Mutta ainoa mitä mä en halua on katumaasturit, nimittäin niihin mä en halua törmätä. Katumaasturit on syöpä. Nyt ette törmää niihin. Siinä kuten on se syöpä, jota mä tarkoitin. Melkein sain tartunnan. Syöpä, joka tarttuu. Ugh. Sehän olisi ikävää. No niin, missä? Mä haluan lisää poliiseja, joihin törmätä. £12,000. Kyllä se siitä. Nyt tarvis niitä lisää joukkoja, ne olis aika käteviä tässä vaiheessa. Excessive speeding, nyt vasta. Mä vetäisin yhdessä vaiheessa 300 ja vasta nyt excessive speeding. Ja siinähän on sitä, mitä juuri mitä haluan. Noin. Siinä oli 2 autoa heti. Tänään minun neljostaso nyt jo, sehän kävi äkkiä. Sitten varotaan niitä piikkimattoja ja siellä taitaakin. Jop, siinä on. Noin. Joo, siinä on. Helikop Huli Lubderi on meidän perässä. Joo, siinä on uusi auto. Törmätääs. Mä haluaks katsoa, että sieltä tuli katumaasta, mutta ei nyt sentään. Minuutti lisää joukkoihin. 3 minuuttia kestänyt tämän takaa. Mistä tuo siviili tohon tuli? Hetkonen, nyt ollaan vähän... Please käänny! Joo, kaikki meni ihan just niinku suunnittelin.